Okei. Noniin. Sit se pitäis liikkua. No nyt tuleeko pallo tähän? Älä zoomaa. Suojaatte sitä sitten hengellä. Miten painoin? Se zoomasi. Ei ton. Eikö tosta zoom pois? Väliinkaan. Noniin. Lasse, Nikola. Tuo siinä iso tila takana. Eikö niin pallo väärässä? Noniin. Siinä ottaa hienosti pallon ja... Okei, millä käännöksellä? Nyt vaan syöttö maalille. Syöttö maalille. Onnilla on... Okei! Sieltä tuli tykki. Melkein. Kumpalla. Okei. Joo. Nyt on tosi vaikea tilanne. Maalivahti on pois. Nyt on hyvin sai puolustettua tilanteen pois alta. Vai mitä mieltä olet, Kassu? Ihan kivan näköistä tänään. Joo. Siellä on Yusuf Ismail. Pitääkö tästä zoomaa? En mä jaksa. Oi mikä syöttö. Okei. Jaras se on. Ollaan hyökkäys päällä. Yes. Tää on rauhallisemmin. Sieltä niin kova syöttö. Ei tuu. Ei tuu. Heitolla jatkuu tuolla. Numero 5. Yusuf Ismail hakee palloa. Hienosti hakee palloa. Ja sieltä, oi mikä hiihto. Taisi olla lasit päässä, kun näki tämän. Hyvä, anna mulle soitu taas. Nyt on soitu. Moi. Mä voin kuvata tästä. Siis me ollaan tässä kuvaajahommissa. Nyt taas just, meillä on töitä. Voinko tässä siirtää? Olde siirtää. Hei, kuinka pitkä Yusuf on? 155. 170. Mitä tää liikkuu? Siis tolleen. Jes, ja hieno. Joo, me ollaan tässä kuvaamassa. Tuolla on puolella. Onko siellä siis? Joo, täällä keskellä. Siellä se Jusuf. Ja se meni sisään. Ja sehän... Oi, mikä maali! Noniin. Kaunista tekemistä, jipi. Sinivalkoinen, Espoon ykkönen. Kaapy. Kommenttiraidat sen sitten. Häp? Juu. Kommenttiraidat vähän kovemmalla. Kantsi. Se täytyy laittaa. Siellä peli on jo... Onks 3-0? Peli on 4-0. Joo. Maalin tekijä Lukas. Clean Force. Jipi. Ja pallopelissä. Sieltä lähtee Rassi hienolla prässillä. Vastustajan sisut on sisulopussa. Mä en tiedä kuuleeks tos vähän, mut... Onni Ränfors. Ei. Nyt on numero 5. Numero 40. Vastustajan sisu sai kärjeltä ja paitsi Nyt on Toivo Mantere. heilutetaan siellä. Toivo Mantere riistää hyvin pallon siitä. Nyt on kyllä ikävä se. Oi. Hienosti maalivahti Ja kerkee maalivahti siihen korjaa ajoissa. hienosti. On kyllä hyvän näköistä peliä. On tosi hyvä. Ja sieltä pientä vaihtoa. Yes. Oi ja oi mikä. Sieltä tuli jalan kevennystä. Nyt taas löytyy vastustajalta vähän kolikoita kentällä pohjalta niin sanotusti. Ihan sopa. On se sillä iso! Tonnekin sinne. Hyvä kommunikointi. Iso. Okei. Oi mikä, nyt oli kyllä tila, missä ei ollut ketään. Hienosti löydät. Hienosti löytyi. Oi mikä prässi. Nyt on kyllä semmoista työskentelyä, ettei mitään rajoitusta. Vielä saa. Ihan hyvä syöttö. Ja vielä parempi nyt. Ei onni! Onnin tuplat jäidit kotiin. Onni, mitä tää on? Joo. Oota. Mihin se kuvaa sinne oikeesti? pitää kuvaa onni. No, ei Se on onni, vaan tonne. onni. Hyvä prässi. Yes.
zoomaa vähän. Näkee tuonne pidemmälle. Yes. Hyvä visio. Oi ja maalivahtille palloa. Ui, mikä haku Toivo Mantereelta. Niin se näyttää se kamera. Joo, aika pienet näyttää, että kannattaa vähän. Joo. Ui, mikä veto. Oli aika tosi lähellä. Haluatko sanoa kuvaa vähän? Kuva hetki, mulla alkaa puutua selkä nimittäin tässä. Tää oli aika raskas homma. Suuntaan vähän veskaa sieltä. Otetaan vähän isompaa. Hienosti lentää. Okei. Oi mikä harhautus. Ja Onni. Mitä Onni tekee? Onni kuljettaa yksin. Onni on monsteri. Ui mikä käännös Onni. Ihan kaunista. Hyvä puhe. Onni meni. Hyvä Onni. Hyvää työskentelyä. Hyvin hankittu kulma. Oho. Nyt on kamera vähän kaukana. Ja Nuutti kentällä. Nuutti, kato kameraa. Milkä se nopea? Siellä Nuutti Oinas juoksee. Hyvä Nuutti. Hienoa tekemistä. Laitaan, nyt on kulma siis tulossa. Ei nyt viitit tonne kulmalipulle kuvaa, et nyt sieltä lähtee. Mä sanon, nyt lähti. Oi, hyvä pallo oli. Ja Lukas. Oi, mikä veto, vähän ohi. Tää on aika paljon, mutta ei se haittaa. Hyviä tilanteita, hyviä tilanteita. Tiukemmaksi kasa siinä. Sieltä tuli hyvät Ollaan vähän kommentit. levällä. Yes. Helpompi puolustaa. Siellä toppari, ei veskari, ei varmaan lennä. Pallo, kun laitetaan toppari Anna antamaan. vaan. Ui, mikä pressi Ismaililta. Onko Nuutti? Nuutti Oinas. Työtä keskelle. Jassi! Joo, mikä maali! Yes. Kuka se teki? Tekikö Lukas? Lukas toinen maali. Hyvä Lukas. Se on Lukas, ei Lukas. Zoomaa vähän Lukasta. Lukas, kato kamera! Yes. Kato Nuutti. Kato mitä Nuutti tekee. Mitäs se teissä? Missä se pallo vetää? Tuo oli ihan päädyssä, tai tuo oli ihan toisella puolella. Joo, niin sehän taisi olla. Ui. Maalivahdin kautta. Ei mitään hätää. Ja ei mitään muuta. Ja mikä? Hyvä avaus. Ja se on taas Lukas. Nuutti. Hyvä Aro. Ja on hyvä. On se Onni Renfors. Eikä. Pysy lähemmäs. Ja niin. Katso. No, miksi helmellä? Tiedä. Kuiskelit se kohtaa kameraa. Eiku Oho, ja nyt kattoon osui pallo, eli sehän tarkoittaa sivurajan heittoa Käpy FC:lle. Hyvä heitto Nuutti. Nyt ollaan vähän valmentajan tiellä tuossa. Niin nyt on päitä tiellä. Ei se haittaa. Eikö se mitään? Toivoo Mantereella. Hyvä heitto Toivo. Ja Nuutille, että oi! Mitkä se teki? Neymarit. Kö? Ja kulmalipulle mennään. Ja ei kyllä näytä. Joo, näyttihän se. Näytti alkuun mahdollisesti. Ja sieltä laitetaan neidellä vähän kamerakulmaa. Mitä siellä tönitään? Tämä ei ole, täällä ei kiusata ketään, Onni. Tämä on kiusaamisvapaa. Ja kulma tulossa. Lähtee ään. Nyt se. Hyvällä pallolla. On hyvä. Korkea pallo. Nyt on.
Ui! Ja Nuutti. Ei Nuutti. Ei. Kato, kun se Nuutti ei vetänyt tarpeeksi hyvin niitä alkulämpöistä niitä hyppyjä päälle. Muistatko? Joo, mä muistan. Alkulämpö paremmin. Niin. Ai Yes. nyt meni liian. Mitä? Hei, Mitä? ei sillä ole peli käynnissä. No kuvataan peliä. Hei. En mä näe mistä Kai tässä on palloa. sit mikki toiminnassa. Totta kai toimii. Noniin. Toivon, että nää kaikki sit kuunnellaan. Mihin Oi, tää, ja mihin tää pallo- klippi, ta- tää pallo- video menee? YouTube. YouTubeen. Eikä. Toivottavasti mun äiti ei katso tätä. Toivottavasti mun äiti kattoo. Tää käänteet sinne. Okei. Oi, mikä harhautus. Ja oli vetokin ihan menevä. Ihan mun mielestä aina saa yrittää, kun on vetopaikka. Aina saa yrittää. Pituudelleen väliin. Häh? Pituudelleen väliin. Ei oo pituuden väliä ollut. Se on vaan se miten vetää. Ja tekniikka. Yes, sinne sun. Joo. Sinne mennään heittämään. Hyvä hakupallo. Ui mikä pitkä ja kova. Ja Onnilla on pallo. Onnilla on pallo. Onni Renfors. Keskelle. Menee Ei kaikkien läpi. hitsin limpu. Olisi jalkapallo takana. Ja nyt tulee itsellinen näköinen vastahyökkäystä. Nyt tulee vähän. Jees Lukas. Mutta jää keskelle pallo. Yeah. Come on. Laitaanko Luukasta tätä biisistä? Laita sitä tähän kun tulee Okei. maali. Mikä olisi hyvä? En mä tiedä mikä on hyvä. Oi. Onneksi Veska on hereillä. Ja Nuutti oinas, mikä tatsi. Keskeltä. Onks se Viiville. Tää. Joo. Mä otan siihen kohtaan. Joo, laita taisi. Tuosta. Joo. Heti tulee maali. Tehkääs vain vielä yksi. Vähän helppoa maa. Hyvä Toivo. Oho. Hyvä Toivo. Missä on hakuja? Sieltä hakuja. Oi Nuutti mikä haku. Nyt on ahtaasta. Nyt oli kuin Google Chrome. Eikä. Rasmus Jensen Eriksson. Laitetaan pallon. Ui, mikä syöttö. Hyvä kierrätyskäpy. Okei, nyt summuttiin väärään suuntaan. Oi. Nyt on. Aina vaan kautta. Ja Toivo Mantereen. Nyt oli kyllä tatsi aika hakusessa. Käydään Prismassa. Miss Prismas? En mä tiedä, mä näen. Vielä. Pistä jo. Prismas. Pikkusen aikaisemmin noa. Vielä ohi. Takana on pelaaja. Nyt ois maalin paikka. Aina nyt sinne boksiin vaan. Muista sille väliin. Pistetään. Ei oo välipituudella. Niin. On se teki. Ois voinut tehdä. Ei tultu vielä. Mitä mennään? No kun ei niinku tultu päästä niinku finissä tätä hommaa Niin. loppuun.
Ei päästy sille antoimaan siihen parhaalle. Hidasta peitä vähän. Tarvii Oi, nostaa itseänsä pihalle sitten. Yes. Ja vastustajalla pallo. Hyvä onni! Ja kulmalipulle me mennään. Mä voin zoomaa, tuollahan se kulmalippu on. Ei, Meidän paras. Lukas! ei onnia! Miksi Onni, ei! Sinnehän juoksee. Välillä kovatkin pelurit pitää ottaa tauolle kuilimaan. Näin se kuuluu tähän jalkapallon ihmeelliseen maailmaan. Eilen 4. Onni, katoppa tänne. Tää se menee sit YouTubeen. Niin, saatko fame? Vedä vasurilla. Niin. Okei. Hyvä nuutti! Onhan niistä lätkäpainoa. Se ei kovempaa sille, että sitten kuuluu. Kyllä siitä kuuluu. Me ollaan puhuttu tohon ihan mikin lähellä. Oho, nyt kuvaaminen jää vähän pieneksi. Minne pieneksi? Mutta ei se haittaa, jos on pieni. Se jää. Veto. Niin. Ui, ei kai tämä ole maalin paikka. Onhan se! Oli kyllä. Oli kyllä Ei ollut aivan hieno. loistava. Tuuri maali, ei voi mitään. Tästä noustaan vielä. No niin, sit vaan suuren nousuun. Eiks niin, Nuutti? Mulla on tää video tässä. Joo. Laitaks mä nyt sen päälle? Tuli maali. Ei. No. Otetaan ehkä toista tilaisuutta. Ja Nuutti oinas. Sai ohjattu. Melkein kuuluu. Sai heitä. Ei oo potkinut mun lapasta tänne alas. Äijä, mä en oo nähnyt tommosta. No niin hennät lapsut. Niin on. Oho, nyt oli kyllä kamera vähän huonossa asennossa niin sanotusti. Mutta ei sillä asennollakaan ole lopuksi väliä. Ei ookaan. Se on vaan tärkeä se idea. Joo, tärkeä on idea, mutta toteutus on myös tosi tärkeä. Toteutus on tärkeää. Oi, Iiko, tämä oli vain toinen läpiajo. Ei, No ei sentään, koska käpyn Okei. toppa. Oi. Rattiin nyt vähän Nyt rajoilla. tuli kyllä kylmä hikki niin sanotusti. Niin sanotusti, tuli vähän kylmä tähän näin. Mutta ei se haittaa, koska luottotopparit eivät tee mitään tuommoista virhettä. Se oli vaan hämäys olta. Okei. Kiitos kun selvensit. Oho! Hyvä yritys ja hyvä veto ja kaikkea hyvää. Pelihän on kohta taputeltu ohi niin sanotusti. Viimeisellä minuuteilla menemme. Joo. Lähtekö Viimeisillä veto? ehkä. Siellä lähdetään pientä harhautusta, jos voisi näin sanoa. Maalivahdin kautta, alakerrasta. Hyvä Alakerta on kerta. tärkeä. Alakerta on todella tärkeä. Pitää puhtaan. Kyllä. Mutta mullahan se ei oo puhtaan. Kun nimittäin yksi maali ollaan jo päästä tuolta. Ai, niin totta muuten puhutkin. Siinä kohtaahan se ei ole puhdas. Ei oo puhdas. Eipä se minullakaan hirveän. Joo. Vamos! Tuomarikin katsoo, että mitä tämä on. Ja oi, mikä kierrätys. Nyt mennään Kimi suunnan! Nyt mennään Kimi.
että eipä Kimi tuukaan. Maalivahti kerkesi ei. Tää menee klipillä Nuutti. Joo. Ei. Olet vetänyt. Se himpula. Oi. Oi. Nyt lähdettiin vähän kaukaa hakemaan. Ei voi mitään. Ja 4 minuuttia huudettu peliä. Eli 4 hyvää minuuttia aikaa vielä tulla maali. Sanoit, voiko se tulla tänne? Ai olikin. Ai, Saama se femma, please, olta. Se on golden. Saako polttaa talouksessa? ai ja saa. Kysy jos sit olisiko 2. Olisiko 2? Miksi 2? Mä haluat saada. No, paljon se meillä? Ai sulla. Paljon. Olden rakas. Mulla ei budjettia paljon. Sulla oli 20. Mulla on 19, pystyn mennä syömään vielä. Minne? Kenen kanssa? Ja euro 60. Mä menen Mäkkeen. Mäkin. Kyllä mä ajattelen, et sä tuu. Okei. Onhan mun soittaa musiikkia. Oikeesti pystyt saada. Joo, Femmalla. Äijä, sä oot ihana. Ai vitsi. Sä oot vitun ihana. 5 euron deodorantti siis. 5 euron deodorantti niin sanotusti. Parhaan hyväsi, mitä sitä ikinä haluaa luokitella. Miten se voi ikinä luokitella? Ja nyt kuvaaminen jäi vähän pienemmäksi. Pahoittelut katsojat. Nimittäin nyt ei ole on... mitään isoa tapahtunut. Ei ollut mitään Ei niinku isoa. minullakaan. Ei iso oikein täältä löydy. Ei kyllä täältä löydy. Ei näiltä tonteilta. Ei näiltä tonteilta iso. Oi mikä veto! Joo, mä ohi. Vastustajalla oli varmaan silmälasit huonossa. Pitäisi ehkä vaihtaa, koska veto meni ihan väärään suuntaan. Tai eihän se mitään, kaikille sattuu virheitä. Jopa mulle. Ja jopa Oldellekin sattuu. Mitä virheitä? Ei mulla satu mitään virheitä. On sulla Olde pari virhettä käynyt, jos näin sanotaan. Mä laitan vielä sille, että mennään Mäkkiin. Ja sieltä lähti. Hyvä. Tai se ei tietenkään mennä Mäkkiin, vaan mennään seurataan terveellistä salaattia. Totta kai. Mäkkärin salaatti siis. Ei Siis Mäkkärin salaatti. Mäkkärin salaatti. Ei mitään rassasta hampurilaista. Ei todellakaan. Hyi. Ja mä jätän sen pihvin kokonaan sieltä salaatista pois. Joo, ei. Mäkin otan vaan pelkän salaatti. Eikä kastikkeet, koska niissäkin on kaikkea ylimääräistä. Hyvä Nutti! Nutti! Kato Naks! Kato Nuutti! Nuutti nyt yksi läpi. Mulla on 5. Yksi läpi. Onko se 5 valmiina? Sä oot aina valmis. Mä oon aina valmis. Onko sekin laittaa sitä? Mikä? Noi 2 on niin jees. En mä sen nimi. You may have my number, but you take my name, but you never got my heart. If the skies fall. Oi. Kun me sitten pataamistaan. Haha. Tämä tsekkaa meitä. Mä oon. Haluatko kuuluttaa Forttia, Mate? Ai minkä? Joo, tuo vitu. Tai hoituu.
in the moonlight. Okei. I'm on the floor. I love you. Hyvä voitus. Kiitos katsojat. Oli hieno matsi nähdä. Vaan luukku kiinni. Eikä mitään liian hävyä. Mikä? Ei mitään. Siis mikä Nuutti luukku? tuppu tänne. Kiinni vaan se sammuttaa. Tästä.